esitykseen. Noin, sen pitäisi olla siellä nyt pyörimässä. Joo, näin näyttää. Hyvä, loistavaa. Tervetuloa Harju Oppimiskeskuksen järjestämään tällaiseen Teams-infoon meidän hevosalan koulutustoteutuksista muualla kuin meillä Harjussa, eli Nurmijärvellä ja sitten Lempäälässä tai Nurmijärven Klaukkalassa ja Lempäälässä. Ja tässä olisi tarkoitus nyt käyttää semmoinen puoli tuntia 45 minuuttia sen esittelyyn niin, että mulla itse asiassa on tässä tällainen dia niin, että sinne lopuksi jäisi myös aikaa mahdollisille kysymyksille vielä aiheeseen liittyen. Mun nimi on Tähtisen Miia, olen meillä opinto-ohjaajana ja myös opetan luontoalaa, tosin en hevosalaa. Ja sitten haluatko Anne esittäytyä myös tässä välissä? Joo, eli mä oon Koskela Anne ja mä oon hevostalouden lehtorina sit Harjussa ja vastaan näistä Ratsonyytin ja Sulpakkan toteutuksista meidän päässä sitten tämän hevosasian puolelta varsinkin. Yes. Mä ajattelin, että ihan lyhyesti kertoisin tähän alkuun meidän oppilaitoksesta, eli Harju Oppimiskeskuksesta, ja sitten päästään Annen vauhtiin kertomaan niistä teitä varmasti nyt kiinnostavimmista toteutuksista, mutta jotta saatte pienen alustuksen myös, ketä me ollaan, niin siitä muutama sana. Nyt hyppään tähän diaan. Ollaan luonnonvara-alan oppilaitos Kaakonkulmalla Virolahdella, eli Kotka-Haminasta vielä ihan vähän itään. Me koulutaan hevosalan, luontoympäristöalan, puutarha-alan, maatalousalan ja metsäalan perustutkintoja. Ja sitten on myös ammattitutkintoja hevos- ja puutarhapuolelta. Pieni oppilaitos, 200 opiskelijapaikkaa. Ja asuntoloissa asuu suuri osa meidän opiskelijoista, varsinkin nuoret, jotka tulee peruskoulun jälkeen perustutkintoa opiskelemaan, niin asuvat meillä viikot. Meillä on myös kaksoistutkintomahdollisuus kaikilla aloilla ja aloitetaan just tänä syksynä uuden lukiokumppanin kanssa, Otavian kanssa tämmöinen etälukio toteutuksena tämä kaksoistutkinto, joka antaa mahdollisuuden sitten tehdä se kaksoistutkinto myös näissä meidän muissa toteutuksissa, kuten vaikka siellä Klaukkalassakin. Meillä opiskelu, asuminen ja ruokailu on lähipäivinä ilmasta. Ja tuossa onkin noi toteutukset, tai hevosalan toteutukset muualla kuin meillä Harjussa, niin meillä on tämän, mitä tänään esitellään, toi Lempäälä ja Klaukkala, niin sen lisäksi Espoossa, Vermossa kanssa toteutus, joka lähtee ihan luultavasti vähän eri mallilla pyörimään, niin siksi nämä kaksi samalla mallilla pyörivää on koottu tähän tämän päivän esitykseen. Mä kokeilen, toimiiko mun tämmöinen minuutin mittainen video, jossa on ihan pieni väläys meidän aloista ja sitten mennään eteenpäin. Jos se lähtee kiltisti pyöriin, niin katsellaan se. Tässä ei mitään kummallisia ääniä ole, jos se vaan lähtee pyörimään. Yes. Niin tässä on vaan esitelty meidän alat ja sitten noita tutkintonimikkeitä pyörii siellä myöskin, ja samalla näkyy vähän meidän oppimisympäristöjä ja opettajia ja opiskelijoita. Mä ajattelin ihan sikälikin tiedoksi, että jos tulee vastaan oppilas, joka olisikin kiinnostunut jostain muusta meidän alasta joskus, niin tiedätte, mitä meillä voi opiskella. Nämä muut alat on sitten siellä Harjussa tarjolla ja monimuotokoulutuksena sitten toki aikuisille ihan peruskoulusta lähteville nuorille ei niitä monimuotototeutuksia suositella. Sitten mennään eteenpäin. No tuossa näkyykin noita meidän
Harjussa olevia oppimisympäristöjä vilahteli, mutta upeat huudit, paikat, missä myös saadaan työskennellä ja opiskella on, että jos joskus kuljette tuolla Kaakon kulmalla päin, niin tulkaa ihmeessä katsomaan. Meillä on paljon myös tämmöistä kesäkahvila- ja matkailutoimintaa, niin sitä tässä tuon esille. Hevosala meillä on ehdottomasti suurin, niin siksi myös näistä oppimisympäristöistä, mitä tässä mainitaan, niin selkeästi suuri osa menee sinne hevospuolelle. Tässä ei kaikkea ole, mutta joitakin mainittu. Okei, tämä oli mun tämmöinen lyhyt esittely siitä, kuka me ollaan, ja sitten mä antaisin Annelle puheenvuoron. Joo, eli tosissaan hevostalouden koulutuksen puolella niin meillä on tämä perustutkinto ja siinähän on 3 suuntautumisvaihtoehtoa, eli on hevosenhoitajat, sitten on hevospalveluohjaajat ja sitten on ratsastuksen ohjaajat. Eli niistä sitten opiskelija saa valita ja siinä katsotaan soveltuvuus vähän tsekataan, koska tuo ratsastustaito on sellainen taito, että sitä meistä kukaan ei valitettavasti ihan vuodessa parissa nollasta opeta sille vaaditulle tasolle, eli se vaatii sitä harrastustaustaa. Mutta hevosenhoitajaksi kyllä pystyy opiskelemaan niinkin, että vaikka ei olisi oikeastaan hevosia käsitellytkään ennen opintoja, mutta sillä lailla meillä on poikkeuksellinen ala, että noin 2 suuntautumista vaatii vähän harrastustaustaa. Ja sitten ammattitutkinnon puolella meillä voi hevosalalle tehdä ratsastuksen opettajatutkinnon, kengittäjän tutkinnon, hevospalvelujen tuottaja suuntautumisen tai valjassepän suuntautumisen, niin ne on meillä ollut niin kuin tarjolla. Täällä mennään vaan eteenpäin. Sulpakka on tosissaan Klaukkalassa Nurmijärvellä toimiva Suomen Ratsastajaliiton hyväksymä iso ratsastuskoulu ja laatutalli. Mä eilisen päivän vietinkin siellä. Koko päivän kiertelin ja katselin ja keskustelin siellä ja tehtiin suunnitelmia jo sitten syksylle. Ja siellä on niin kuin hyvää opetusta, laadukas ratsastuskoulu, myöskin tosissaan tuo Ratsastajaliiton luokitus, niin siinä on tuo 2 tasoa, eli tuo hyväksytty ja sitten tämä laatutalli, niin tämä laatutalli on aika tiukka kriteereiltään, eli asettaa kyllä talleille niin kuin laatuvaatimuksia, että siihen pääsee sieltä. Ja sitten siinä on myöskin kilpahevosia, eli omistaja kilpailee korkealla tasolla rataesteillä ja on hänen kilpahevoset siinä myöskin toisessa päässä. Sitten toisena paikkana meillä on Lempäälän ratsastuskoulu, Ratsuniitty. Tämä on sillain mennyt mukavasti tämä aloitus heidän kanssaan, että se on myöskin minun tätä edellinen työpaikkani, niin oli tavallaan tuttu ja helppo lähteä heidän kanssaan tekemään ja nyt sitten koitetaan, kun on kokeiltu 2 vuotta, niin laajentaa tätä muuallekin. Ja aloitettiin nyt sitten Sulpakkasta. Lempäälä on myös iso ratsastuskoulu, myöskin laatutalli, Ratsastajaliiton hyväksymä talli. Se on vähän enemmän niin kuin kenttäratsastuksen, eli omistajat on kenttäratsastajia, kilpailevat kansainvälisellä tasolla siinä lajissa. Ja pitkän linjan sellaisia, eli ovat kyllä pärjänneet, aika paljon nuoria kenttähevosia myös kouluttavat siitä sitten eteenpäin. Ja myöskin iso ratsastuskoulu, asiakaspalvelua paljon. Sitten voidaan jatkaa eteenpäin. Ja tosissaan se, miten nämä tutkinnot olisi tarkoitus toteuttaa, niin nämä kaikki 3 suuntautumisvaihtoehtoa näissä etätoteutuksissakin on mahdollisia. Eli voi tehdä minkä vaan. Ja tässä on nyt se suorittamisaikahan perustutkinnolle normaalisti on sen 3 vuotta, mutta tässä toteutuksessa on nyt haluttu antaa myös se mahdollisuus, että sen voi tehdä myös 2 vuoteen. Eli jos haluaa tiivistää, monella on sitä harrastustaustaa enemmän ja vähemmän ja muuta, ja sitten kun on monesti tähän on hakenut nytkin semmoisia aikuisia, jotka on jo tehnyt jotakin muuta ja kaikkea näin, ja yhteistä aineistakin osa tulee aina monesti tunnustettuna, niin sitten voi tehdä siihen 2 vuoteen, koittaa suunnitella se sen mukaan, mutta sitten on se 3 vuotta hyvin mahdollinen, että sitten me vaan tehdään se henkilökohtainen suunnitelma, se hoksi jokaiselle, ja sen mukaan sitten mietitään se koulutuksen kestoaika myöskin. Ja tätä on vähän pyritty tässä jopa lisäämään sitä joustoa, niin se on ollut meidän niin kuin tavoite. Mutta tosissaan
koitetaan katsoa, mitä on aikaisemmin opittu ja kokemusta hankittu ja hevosalalta osaamista kertynyt. Sieltä mennään vaan eteenpäin. Joo. Ja ekana vuonna on tarkoitus, että suoritettaisiin niin kuin suurin osa ainakin, ellei kaikki semmoisista tutkinnon osista, mitkä on kaikkiin näihin 3 suuntautumiseen yhteiset. Niiden laajuus kaikkiaan on 65 osaamispistettä, mutta just kun on tullut myöskin, kun haluaa mennä vähän hitaammassa tempossa, niin meillä on nyt yksi tutkinnon sieltä semmoinen, että oppilaat saa sitten valita, tekevätkö sen eka vuonna vai ei. Eli henkilökohtaistetaan siinäkin. Muuten koitetaan pysyä, että sinne työpaikoille säilyy niin kuin riittävän yksinkertaisena, niin koitetaan säilyä siinä, että mentäisiin siinä vuodessa ainakin 4 tutkinnon osaa kaikki. Sieltä. Ja sitten toisena vuonna ne suorittaa sitten suuntautumisopintoja, eli sitten valitaan lopullisesti suuntautuminen. Ja sitten niitä valinnaisia tutkinnoisia tietenkin tehdään myös. Ja tässä se kohti sitten oppilaita jakaantuu myöskin eri työpaikoille, eli yleensä on ollut niin, että Ratsuniityssä niin, että sinne on jäänyt 1 tai 2, jotka jatkaa siellä tutkinnon loppuun saakka, mutta sitten osa, kun niitä valinnaisia ja mitä toiveita on, mihin haluaa suuntautua tarkemmin muitakin, niin sitten muut on jakautunut alueella muille työpaikoille sen toisen vuoden osalta. Eli jos vaikka on kiinnostunut Islannin hevosista, niin niitä ei Ratsuniityssä ole, niin sitten mennään semmoiselle tallille, missä niitä on. Ja yhteiset aineet tehdään verkossa, verkkokursseina. Meillä on It's Learning-alusta käytössä, niin siellä sen henkilökohtaisen suunnitelman mukaan sitten suoritellaan. Ja niihin saa tarvittaessa sitten koulun päästä kyllä apua, että meidän erityisopettajat ja muut on kyllä käytössä. Ja myöskin sitten, kun on muutama lähiviikko täällä, niin siinä voidaan niissä auttaa. Hyvä. Ja miten käytännössä toteutetaan, niin 4 päivää viikossa ollaan siellä Ratsuniityssä tai Sulbakkassa osana sitä tiimiä siellä tallilla opiskelemassa. Ja sitten siellä jaetaan ne oppilaat pieniin ryhmiin, jossa ne tekee kiertävästi, niin ne tekee aamuvuoroa, ne tekee iltavuoroa ja myös viikonloppuisin. Eli hevosalalla, kun käytännössäkin työelämässä ne on ruokittava myös silloin sunnuntaisin ja jopa pyhäpäivinä, niin se on ehkä ihan tärkeää jo oppia tässä opintojen aikana, että tavallaan totutaan siihen. Ja myös se työ pysyy vaihtelevampana. Aamuvuorot on yleensä niitä, missä hoidetaan enemmän sitä hevosta, viedään se ulos ja ruokitaan ja siivotaan. Ja iltavuoroissa sitten oppilaat pääsee asiakaspalvelutehtäviin enemmän ja auttamaan heitä ja semmoista kaikkea. Niin se tulee tavallaan tuo myöskin sitä vaihtelua siihen osaltaan. Se, mitä siellä tehdään, niin se on monipuolista hevosten hoitamista. Ja sitten siellä pääsee tutustumaan myös molemmissa paikoissa nuorten hevosten kouluttamiseen. Myöskin sitä, miten näillä kilpahevosilla valmentaudutaan. Ja sitten opiskeluihin kuuluu osana myös sitä ratsastusta siellä työpaikalla. Ja sitten keskiviikkopäivät, eli 1 päivä viikosta, kun työpaikalla oltiin sen 4, niin on sitten opetusta Teamsin kautta Harjun opettajilta. Itse juuri tuossa lopettelin tältä päivältä Ratsuniityn ryhmän opetuksen. Ja joinakin keskiviikkoina on sitten aikaa siihen itsenäiseen verkkoytojen tekemiseen, että ne yhteisetkin aineet tulisi sitten sieltä tehtyä. Eli ammattikoulupuolella puhutaan ytoista, en tiedä onko se kaikille tuttu termi, niin puhutaan siis äidinkieli, matematiikka ja niin edelleen näistä perusaineista. Ja tämän ekan vuoden aikana oppilailla on 4 5 päivän maanantai-perjantai-jaksoa täällä Harjussa, joissa sitten tehdään niitä osuuksia, mitkä ei ole siellä paikassa mahdollisia tehdä, Ratsuniityssä tai Sulbakkassa. Esimerkiksi näitä on se, että miten valjastetaan ravihevonen, se kuuluu opintoihin, käydään myöskin ajamassa, vaikka siitä ei pakollista näyttöä kaikille ole. Sitten he pääsevät tutustumaan, kun meillä on hevoset täällä aktiivipihatossa, niin pääsee tutustumaan siihen. Näissä molemmissa yhteistyötalleissa on ihan perinteiset karsinatallit. Sitten täällä on nuorten hevosten käsittelyä, kengittämistä, laitumenhoitoa. Näissä ei kummassakaan merkittäviä laitumia ole itsellään. Ja myöskin kun meillä oli ne ratsastussimulaattorit on täällä, niin niillä pääsee myös kokeilemaan sitten, että miten ne toimii ja miltä ne tuntuu.
Ja silloin kun he on täällä, niin heilläkin on siis maksuton majoituskoulu asuntolassa ja saavat 3 maksutonta ateriaa. Meillä on aivan loistava ruokala. En ole pahaa sanaa kuullut meidän ruokalasta. Oppilaat sanoo aina, että ihanaa kun pääsee viikoksi tänne syömään. Aamupala, lounas ja päivällinen talo tarjoaa. Sieltä. Ja miten tähän pääsee mukaan? No meillä on siis jatkuva haku käytössä tässä toteutuksessa tai näissä toteutuksissa, ja hakuaika on nyt jo alkanut, ollut jo 3 viikkoa käynnissä, ja 17.5. asti on mahdollista hakea. Ja sitten kun on haut selvillä, niin meillä on haastattelut sitten Sulpakkassa 3.–4.6. ja Ratsuniityssä 8.–9.6. Ihan paikan päälle pitää tulla haastateltavaksi. Ja siinä käydään vähän läpi niitä kaikkia, että mitä taustaa on jo ja miltä se tuntuu ja onko valmis tähän sitoutumaan. Aloituspäivät on vähän porrastettu, eli Sulpakka aloittaa 17.8. ja Ratsuniitty sitten viikkoa myöhemmin. Johtuu käytännössä ihan siitä, että minä haluan olla paikalla, kun toteutus alkaa. Ensimmäisen viikon olen siellä paikan päällä, niin minä en 2 paikassa pysty olemaan ihan yhtä aikaa, niin sillä vähän porrastettiin näitä. Hakemaan pääsee Harjun oppimiskeskuksen nettisivujen kautta. Ja semmoinen tässä on ikävaatimus, ja tämä on samalla se syy, miksi tämä ei ole yhteyshaussa, on se, että ikää pitää olla se 16 vuotta viimeistään elokuun viimeinen päivä, eli elokuun loppuun mennessä. Johtuu ihan siitä, että entinen AVI, eli nykyinen LVV, on tulkinnut hevosten käsittelyn sen verran vaaralliseksi, että alle 16-vuotias ei saa työpaikalla sitä tehdä, vaikka täällä koululla saakin, mutta työpaikoilla ei, jotta ei vaan satu mitään, niin sen takia on tuo 16 vuoden ikäraja oltava näihin toteutuksiin, ja tämä on se syy, että me ei voida yhteishakuun sitä laittaa, koska sitten siinä olisi myöskin niitä 15-vuotiaita mukana, ja niitä ei voi suoraan näihin toteutuksiin ottaa. Kaksoistutkintomahdollisuudessa on tässäkin, että sitten tehdään verkossa myös sitä lukiota, jos sen haluaa. Mutta se koitetaan sinne nyt suunnitella syksyllä, että miten saadaan se sinne parhaiten mukaan. Sieltä, hyvä. Ja miten me tähän valitaan oppilaita? Tosissaan se ikäraja on oltava siinä näihin toteutuksiin. Ja totta kai kun nämä opiskelu tehdään kokonaan siellä työpaikalla, niin tässä on tietysti pikkusen eri kriteereitä kuin ihan lähiopiskelijalle. Eli me vaaditaan, että olisi kiinnostusta ensinnäkin toimia sitten myös hevosalalla, joko töissä tai yrittäjänä jopa. Tietysti tarvitaan vähän asiakaspalveluhenkisyyttä, eli kun he menee suoraan sinne työpaikalle ja suoraan oikeiden asiakkaiden pariin, niin tarvitsee pystyä sanomaan, että päivää reippaasti ja olemaan, ei tarvitse muuta osata vielä, mutta semmoinen tietty asiakaspalveluhenkisyys on tarpeen. Täällä koululla saa vielä hetken tutustua ja sopeutua siihen, mutta tuossa mennään vähän niin kuin kuitenkin suoraan oikeaan ympäristöön. Sitten pitää pystyä sopeutumaan niihin vaihteleviin työaikoihin suoraan, eli siellä ei tosissaan olla pelkästään virka-aikaan. Ja kun mennään suoraan työelämään, niin tietysti riittävä fyysinen kunto, että sitten jos on kovasti jotain fyysisiä haasteita, niin siellä askelia kertyy talliympäristössä aika paljon, niin hyvin vähän on sitä istumista, mitä täällä koululla sitten on vähän enemmän, niin tietty fyysinen kunto pitää olla. Motivaatio täytyy tietysti olla, ja sitten me otetaan myöskin se koulutuksen tarve huomioon, että mikä on opinnoissa tilanne. Ja jos tosissaan haluaa ratsastuksen ohjaajaksi tai hevospalveluohjaajaksi, niin silloin se ratsastustaito pitää myös vähän tsekata. Ohjaajilla se pitäisi lähtötasona olla jo aika lailla helppo B-helppo A. Ei välttämättä, ei hevosihmiselle sano tämä yhtään mitään, mutta ne, jotka on ratsastaneet, niin ehkä vähän tietävät, mistä on kyse. Ja tämän takia, jos näihin suuntautumisen haluaa jo siinä haastattelussa varmistuksen, että pääseekö,
suoraan näihin, niin silloin pitää toimittaa meille video. Me lähdetään hakijoille näihin suuntautumisiin hakeneille ohjeet, minkälaiset videot me tarvitaan sitä ratsastustaidosta, ja silloin me voidaan siinä haastattelun yhteydessä jo heille kertoa, että miltä meistä näyttää se taito. Jos me siinä kohti ei olla ihan vakuuttuneita, että se riittäisi se opiskeluaika siihen, että pystyy näistä loppunäytöistä suoriutumaan, niin silloin me yleensä otetaan heidät kyllä sisään. Me otetaan heidät hevosenhoitajasuuntautumisella sisään, ja sitä suuntautumista pystyy vaihtamaan opintojen aikana, jos ja kun sitä taitoa riittävästi kertyy siinä matkan varrella. Eli se ei ole mikään ongelma, jos heillä ei nyt ole hevosta, millä tehdä niitä videoita, tai heillä on vähän ruostetta, että on ollut vähän taukoa ratsastuksesta ja periaatteessa on tehnyt niitä asioita joskus, mutta nyt ei heti kylmiltään pysty tekemään, niin se ei haittaa, mukaan pääsee. Silloin vaan otetaan ensin sisään hevosenhoitajaksi ja sitten muutetaan se suuntautuminen, jos se taito riittää. Kun ne ratsataan siellä työpaikalla joka viikko, niin sitten käytännössä niin sitten päästään siitä katsomaan, että milloin se taito olisi riittävä, niin että pystyy sitten tekemään. On lisäksi pyydetty kaikilta hakijoilta ihan semmoinen lyhyt puolen minuutin videoesittely, ihan pieni semmoinen pätkä. Tämä ehkä kertoo vähän myös sitä asiakaspalveluhenkisyydestä, että pystyy siihen sanomaan sen moikka, mä olen, kuka mä olen ja niin edelleen. Hyvä. Oliko meillä vielä siellä joku Siellä ei ole enää kun tämä yhteenveto. Niin, siellä on lähinnä yhteystietoja, joita tietysti tuosta voi olla vähän hankala napata, mutta tämä tallenne kun on nyt, niin voin sitä myös sitten teille lähetellä, kun tässä mukana olitte, niin sille automaattisesti, niin sitten saatte ne toki meidän Harjun osalta, niin mun yhteystiedot löytyy sieltä ihan meidän nettisivuilta opinto-ohjaajan alta, ja multa voi kysellä sit lisää tai näitä muita yhteystietoja, jos ei muuten, ja niitä nyt saa napattua ja niitä kaipailee myöhemmin. Joo, siinä on linkit tallin nettisivuille ja sitten on tosissaan molempiin paikkoihin yhteyshenkilöä, jos haluaa suoraan tallille olla yhteydessä lähinnä niin kuin siihen siellä toimimiseen liittyvistä asioista, tai sitten tosissaan mulle voi myös laittaa sähköpostia tai soitella tai muuta, niin voin sitten kertoa vielä lisää. Joo. Tuleeko nyt linjoilla oleville kysymyksiä vai pannaanko tallennus ensin poikki? Mä laitan sen vaikka tässä kohtaa poikki, niin ei tarvitse ainakaan sitä miettiä. Uskaltaa Noin. kysyä. Kiitoksia. Lopetetaan.